Facebook-sivu. Kyllä! Sä avasit Facebook-sivun. On heti paljon raikkaampi olo mun sielussa. Ja kato, blogi, johon mä merkitsen joka päivä kaiken, mitä mulle tapahtuu. Ja kato, bio, jossa on mun kaikki keskeiset tiedot. Lempikirjat, lempiruoka, millaisesta naisesta sytyn, lempinimi, ketä ottasi mukaan autiolle saarelle. Joo, on tosi terveellä tavalla avointa kyllä. Hyvä Kyösti. Toi on hyvä alku, joo. Mikä alku? Joo, hyvin jännä on sivu. Ja kato, on jopa laittanut mun hamsterini kuvan sinne. Se kuoli kun oli 8. On aina hävennyt sitä traumaa, koska sehän on aika laimea trauma. Mutta en häpeä enää. Ja kato miten kypsä suhde menneisyyteen. Kaikki mun exet on mun Facebook-frendejä. Ja laitoin tänne mun lihapullaohjeen. Ja kato, pomminteko-ohjeetkin laitoin avoimuuspäissäni. Joo, ne kannattaa varmaan poistaa. Joo, ne kannattaa poistaa. Ja varmaan otan ton hamsterinkin kuvan pois. Ja toi kohta nainen, joka saa minut syttymään, jos ottais herkän ja huumoritäysen pois ja laittaisi tilalle pyromaani. Sehän olisi aika hauska silleenkin. Pyromaani on hauska. Ehkä mä otan sen vaan kokonaan pois. Eikä toi Autiosaaren juttukaan oikeastaan kenellekään kuulu. Ja ton blogin mä otan pois, en kyllä jaksa pitää sitä. Ja lempinimi lähtee, eihän mua kukaan kössiksi kutsu. Ja en kyllä jää tähän K-Väiski takaisin ruutuun ryhmään. Noin! Kyösti Pöysti syntynyt 1975. Aika napakka! Joo, just.